Siunattua päivää kaikille. Ja tänään onkin vuorossa yllätyspizza, koska se on täällä pyyhkeen alla. Premiumiahan mä lupasin ja kyllähän tää nyt Pirkka parhaat, niin tällä hetkellä on tuolla niinku johtotähtenä, että on parhaan tuloksen saanut, niin kokeillaan mozzarella-versio. Tomaatti, mozzarella, juustopizza. Basilika ei kuulu tähän tuotteeseen ja ei ole kyllä värikkäitä tomaattejakaan. Ja tässä on nyt tuote. Äijä. Vittu, tähän on kylmää vielä. Tästä takas. No niin, se oli varmaan vielä 5 minuuttia uunissa. Saatiin tää keskusta niinku sulaksi. Se oli siis jäässä äsken. Vieläkin se on vähän tämmöstä vetistä. Ja sit täällä on niinku taas niinku kaikki ihan vitun rapeena ja mozzarella. No, se on semmoista. En tiedä onko se sulanut välissä tai muuta, mikä. Pohjaherro, ok rapee. Kyllä tuota vähän tommonen velttu on vähän jäänyt. Kyllähän tää niinku houkutteleva on, ei tästä pääse mihinkään. Tää on niinku niin perus basic. Siis jos teet ite joskus pizzaa, vaikka napolilaista pizzaa, niin se ei oikeesti mozzarella pizza. Ei vaadi paljon muuta. Basilikaa ja mozzarellaa. Ai että. Nyt lähtee. Kyllä tää vetää vähän hiljaiseksi. No, siis joo. Joo. Niin. On tässä basilikaa, joo. Siis toi basilika toimii tosi hyvin. Mozzarella nyt mitä nyt voi olettaa, ja sen ihan niinku viimeisen päälle. Ja pohja ihan ok, vaikka nyt olikin vähän haasteita pizzan paistamisen kanssa. Joo, okei. Pohditaan tätä vielä vähän syvällisemmin kohta. Nyt tulee spessukontsaa. Mä tein pienen tämmönen kokkikornerin tähän vielä. Että pienenä vinkkinä tämmönen pizzakone, missä on taikinaa, ja jos ei sulle niinku nuppoo silleen, niin majoneesin kanssahan se uppoo. Jos oikein lähtee röyhiin, tää on paras. Heinz on paras. Hellmannsi tietysti toimii ja kaikki muut onkin sitten ihan surkeita, mitä on maistanut. Hellmannsin majoa tai Heinzia ja sitten tämmösen tuotteen löysin City Marketista. Aivan helvetti hyvä. Korianteri jos ei lähde, niin kyllä tässä maistuu. Maistetaan tosta. Oi helvetti, onkaan hyvä. Tämä. Ihan sitten saat säädellä, että kuinka haluat. Itse tuumasin, että toi melkein on reilumpi. Setti menee ihan jees. Ei tarvi maikkaria ja siihen hirveästi burgerhuilille terveisiä. Ollaan vaan. Tommonen. Kyllä meinaa reunakin rupea uppoa.
No niin, täällä taas. Mä vähän harvensin noita. Laitoin vähän enemmän väliä, että saa liikkumavaraa, mutta en mä jaksanut liikutella noita. Ne on melkein ihan hyvät. Kanakevappi voisi vähän mennä alemmas. Ehkä vähän rukaan niitä ja noin muut vois mennä hivenen ylemmäs. Mutta nyt niinku se pizza, mikä tässä oli. Kyllähän mä vähän pettynyt olin, että toi Diavola oli niin hyvä noilta Pirkka parhaalta, mutta tää kyllä jätti vajaaksi, että oli haasteellinen paistamisen kanssa, joo, mutta tuskin sitä makuprofiilia olisi kuitenkaan mitenkään merkittävästi muuttunut, vaikka olisi niinku täydellisesti paistettu, että kyllä se vaan oli niinku heikko suorit. En usko, että sen kummemmin. Hinta nyt oli tietysti sama kuin tuolla toisellakin Diavolalla ja ei se nyt siis, kyllä täytyy sanoa, että tuo kanakevappi oli niin heikko, että kyllä se nyt sen pätkii heittämällä. Mutta katsoin Bolognesekin, niin kyllä se parempi oli, ehdottomasti. Laitetaan se nyt tällä haavaa tohon. Mä luulen, että se vähän tosta skaalaan tuon. Kyllä mun varmaan tarvii näitä vähän rukaa sitten. Laitetaan se tohon. Että niinku taas mennään niinku vähän semmoiselle osastolle, että jaha, no se on siinä. Että Mikko Cooking pystyy kyllä parempaan ja nyt Teemossa nyt kyllä suoriutuu tuommoista pizzasta ihan sillain. Kyllä nyt niinku pettymys tuli. Kyllä tarvii varmaan nyt välissä oikeesti jostain joku vähän toivottavasti sitten laadukkaampi pizza. Että mä rupeen masentumaan, että onko nämä pizzat niin hyviä sitten oikeesti kuin mä kuvittelin. Nähdään moi.